Teknologia. Käytämme sitä joka päivä. Tehtaat tuottavat valmistajille materiaalia ja koneita, joiden avulla taas tehdään tuotteita. Tuotteita, jotka ovat tarpeellisia, kuten sairaala- ja turvallisuuslaitteet, sekä tuotteita, joita käytämme mukavuuksiin ja viihteeseen, kuten autot, kännykät ja tietokoneet. Jopa tämän mopon valmistamiseen on tarvittu suuri määrä eri teknologia-alojen osaamista. Mikään aloista ei pysty toimimaan täysin yksin, vaan kaikkia tarvitaan tällaisten mekaanisten tuotteiden valmistuksessa. Teknologialla on aina ollut vahva sija Suomessa, ja suomalainen teknologiateollisuus on ollutkin maailmanluokan menestystarina. Jotta menestystarina jatkuu, alalle tarvitaan jatkuvasti osaavia tekijöitä. Teknologiateollisuus muodostaa yli puolet Suomen viennistä, mikä tarkoittaa materiaalien ja laitteiden myymistä ulkomaille. Tämän ansiosta alalla riittää töitä osaaville tekijöille. Savonlinnan ammatti- ja aikuisopisto antaa koulutusta teknologiateollisuuden eri aloille. Aloja, joita Samissa voi opiskella, ovat koneistaja, koneen asentaja, levyseppähitsaaja, sähköasentaja, automaatioasentaja ja elektroniikka-asentaja. Koneistaja työstää materiaalista valmiita osia ja kappaleita eri koneisiin. Hän lukee työpiirustuksia, jonka perusteella hän valitsee oikeat työkalut ja koneet ja niiden avulla valmistaa tuotteet. Työssä tarvitaan sekä kädentaitoja että tietoteknistä osaamista. Käytössä on käsikäyttöisiä koneita sekä järeitä ohjelmoitavia työstökoneita. Kun tehtaalla tai verstaalla kone vaatii asennusta tai huoltoa, koneen asentaja on oikea henkilö tehtävään. Työympäristöt vaihtelevat pienistä konepajoista matkatyökohteisiin. Työn kuva on monipuolinen. Siihen kuuluvat kokoonpanotyöt, hydrauliikka- ja pneumatiikka-asennukset, hitsaustekniikka ja sähkötekniikka. Koneen asentaja kokoaa valmistetuista osista toimivia tuotteita ja laitteita. Levyseppähitsaaja tekee monipuolisia hitsaus-, levy- ja teräsrakennetöitä. Hän valmistaa erilaisista teräsmateriaaleista osia ja liittää ne monipuolisia hitsaus- ja kiinnitysmenetelmiä käyttäen valmiiksi tuotteiksi. Työskentelyä helpottavat nykyaikaiset ohjelmoitavat koneet, joiden ansiosta työ on turvallista ja siistiä. Ammatti on laaja-alainen ja mahdollistaa työskentelyn erilaisissa työympäristöissä. Sähköasentaja, tai tuttavallisemmin sähkömies, asentaa ja huoltaa erilaisia sähköverkkoja. Lisäksi toimenkuvaan kuuluvat sähkölaitteiden huolto ja korjaus. Sähköasentaja työskentelee kiinteistöissä, teollisuudessa ja verkostojen rakentamisessa, joten kehittyvän tekniikan tunteminen on välttämätöntä. Automaatioasentaja tekee sähköasennustöiden lisäksi erilaisia säätö- ja mittauspiirejä erilaisille teollisuuden laitteistoille. Työnkuvaan kuuluu myös kunnossapitoa, huoltoa, ohjelmointia ja vian etsintää Suomessa ja maailmanlaajuisesti. Elektroniikka-asentaja hallitsee elektroniikkateollisuuden laitteiden ja järjestelmien asennus-, huolto- ja kokoonpanotyöt. Teollisuudessa elektroniikka-asentajan työnkuvaan kuuluu myös testaus, korjaus ja käyttöönottotoimenpiteet. Tutustu tarkemmin teknologia-alan eri koulutuksiin Savonlinnan ammatti- ja aikuisopiston kotisivuilla ja opiskele työelämän mestariksi.